Moi! Ja tänään me etsitään hevosia. Me piilotettiin ne tänne ja itse asiassa me ei piilotettu kaikkia. Mut mä etin ne sitten takapihalta. Mut joo. Elikäs. Mun kaverin nimi on Aino. Ja se auttoi mua piilottamaan, mut sen piti lähteä. Niin joo. Niin nyt voi vitsit. Nyt katsotaan mihin Aino on piilottanut sen hevosen. Mä en edes muista mihin mä oon ite piilottanut hevosia. Tässä on tää kartta. Ja Aino on näköjään piilottanut tuohon ja tuohon. Elikäs missä täällä voisi olla heppoi? Tossa on heti eka. Tää tästä noin. Sitten etsitään lisää heppoja. Onkohan täällä pusikossa jotain? Heppoi. Ootapa mä katson. Katsotaan karttaa. Ei ole. Ainoa on piilottanut tänne. Täällä on. Tää on itse asiassa minun piilottuma. Mä nakkasin vaan tänne. Siis tää on niinku mun uusin hevonen. Ja tää on Porsche. Se olikin siinä yhdessä sarjassa. Ja Porsche löytyi tonne. Seuraavaksi. Tuolla asuu amppareit. Mut se ei mua haittaa. Onko täällä väliköissä? Mä katon. Olisikohan Aino piilottanut tänne? Tuonnehan se on piilottanut. Au, mun käsi. Mitä se sai sen? Olisiko sitten täällä jotakin? Joo, täällä näkyy hepon pylly. Tai siis peppu. Toi voi laittaa tohon ja ton voisi laittaa tonne, mutta kartta mä ihan vielä laitan. Sitten mä etin heppan. Ui, karttakin. Elikkä, tossa on K-marketti. Niin tuossa on pusikkomaan toi haettu. Sitten olisikohan jossain täällä piilotettuja? Ei. Passa! Kato. Sillä löydän kaikki. Mä en halua, että mun hepat menee hukkaan. Sitten 5 vuotta myöhemmin mulla löytyy semmonen kulunut heppu. No, mä en tiedä, voiko leissit mennä pihalle. Onko täällä enempää? On täällä vielä. Mä oon piilottanut tänne. Missä täällä voisi olla? Onko täällä rampalla? Mutta missä? Nyt te näette vaan nurmikkoa. Au! Mulla meni varmaan polveen reikä. Musta tuu käteen. Tuolla. Tää siellä on. Siellä on. Tits. Mä otan kartan tästä mukaan. Tits. Nyt oli rampalta alas. Mä pelottiin, että mun puhanen tippuu. Ei näistä kanerista. Ja sitten pää. Aino! Mihin sä oot oikeesti nyt kaikki piilottanut? Oikein. Minne se on piilottanut nää hepaat? Mä en tiedä yhtään. Nyt oikeesti. Tuolla ei ainakaan näy. Mut mitä? Siis tossa on Ainon nimi ja tossa on Ainon nimi.
Minne se on laittanut? Täällä ei näy. Eikä se on vaan tunkenut niitä tonne. Ainoa. Mihin se laittaa ne? Siis... toisella puolella. Nytkö mä vasta tajusin ton? Elikkä toi yksi on löydetty. Elikkä tuosta löytyi, eiku tuolta löytyi. Ja noin, mä otan sen kartan tuon pois. Mä repäsin tuon vahingossa. Ja se on nyt tosta. Sitten mihin muualle? Missä se on piilottanut? Ainoa. Onko se laittaa nyt oikeesti? Mihin se on? Ottakaapa. Tossa pitäis olla. Mä piilotin tohon, nyt on pitäis piilottaa tohon. Onko se piilottanut niinku johonkin tänne pusikkoihin? Se ei ymmärrä tätä karttaa yhtään. Siis... Joo, mä kysin tosta myöhemmin. Mä en tiedä missä on. No nyt sitten meidän talo. No, toi on löydetty. Ei ole tainnut löytää. Olisiko? Noi on löydetty. No ei ole löydetty. Mihin mä piilotin pari? Minä en yhtään tiedä. Onks mä löydän sen? Tässä ei ainakaan näy. Eipä näy. No. Se on sit varmaan siinä. Sitten lähdetään tänne taas. No niin, eikö vaan lähdetään. Siis niinku tossa on toi rakennus. On se näin. Näin päin. Tuo. Ja sitten se olisi laittanut niinku sen tuohon kusiin. Et oo ainoa. Ja otan mun jalalla. Tänne! Saa niitä! Saa niitä! Mitä pakko ottaa noin? Tuonne jäi vielä tuo pikkunen. Noin. Sinut on löydetty. Ja sinut on löydetty. Mä saan sulle tätä. Mä en tiedä, onko täällä käärmeitä. Okei. Nyt! Noniin. Se on löydetty. Sutkin on löydetty. Mä katsoin tätä videoa niinku. Että tää ei niinku oo enää käytettävissä. Onko se niinku oikeesti lentävä? Mun laskelmien mukaan. No. On löydetty. Kaikki on löydetty. Että pihalta. Oiskohan? Mä oon piilottanut varmaan tän alle. Oiskohan täällä alla? No, onhan siellä itse nipsuliini. Noniin. Se kato siihen ja nipsu on löydetty. Sitten, ai niin joo, pitää vaihtaa karttaa. Etupihalta löydettiin varmaan kaikki. Oisko löydetty kaikki? Varmaan, mut ihan sama. Parjahti jatkuu. Elikkäs. Minä olen piilottanut ihan alusta. Elikkäs. Mä oon piilottanut. Oho, päin. Mä oon itse asiassa mun sankon. Pientä karttaa.
Niin ja tästä alkaa. Elikkä mä oon piilottanut nähtävästi takarinpäin. Mä oon piilottanut. Mä oon piilottanut tohon ja tohon. Niin. Eiku, Mä en muista mihin mä oon piilottanut. No sitten, olisiko tuolla? Eiku. Siinä on 2. Voi. Mä en muista näiden nimiä ulkoa. Mä sanoisinko. Pitää oikein katsoa se video ja laittaa muistiin jokin miettiä. Etsitään. Me teemme tän lailla. Laitoin. Nyt mä menen vaikeustasolle. Eli mä en käytä karttaa. Onkohan mä laittanut tonne yhteen? Kohdassa mulla on tätä varmaan toinen. Olisiko täällä? On täällä ainakin 1. Eiku 2. Tää näyttää ihan vaahtelua. Tai siis ton puun lehiltä. Just sen takia. Mulla on hirveä vessata. Mä käyn vessassa. Mun pakko käydä vessassa. Mä käyn vessassa. Sitten. Ja mä ehkä käyn tästä kautta, koska mä en tiedä mihin aina on piilottaminen. Mä en yhtään tiedä. Kai se on heittänyt tonne puroon. Tosti ei. Mä en tiedä. Tuntiin. Kello on jo 4:30. Varmaan yli. Joo, mulla on pakko ottaa karttaa. Mä en tyhmää. Ei oo saatkaan. Mun käsi näkyy. Mä oon piilottanut. Mitkä on löydetty? Puroota. Siis tossa puro. Tossa on meidän grilli. Pusikko tuonne. Ai no minne sä oot piilottanut? Mä etin nyt ihan oikeesti. Ai no. Olet piilottanut kaikkea. Mitä? Tässä saattaa tulla ukkosta. Nyt. Minä en tiedä mihin aina on piilottanut. Mä katson tätä karttaa. Grilli. Ei oo kukaan piilottanut tonne. Mä oon piilottanut tonne. Mitä ihmettä? Ei kun mä oon löytänyt ton. Ai no ei saa. Jos mä piilottanut tohon. Mitä? Missä? Mä soitan kyllä ihan oikeesti varmaan Ainolle. Mä oon keskeyttämässä tätä videoa. Ihan oikeasti. Onko se laittanut tänne jonkun huijausmerkin? Nyt. Mua älkää väsyttää. Vaikka kello on aika vähän. Onko siellä? Mä annan tän kameran kautta.
Ei siellä oo. Tää. Haravoi jättää pihaa. Rupee haravoimaan tän pihan, niin sitten se löytyy. Se tuossa siitä. Hetken. Mä en haravan. Mun on pakko haravoida tää piha. Tai ainakin se kun. Elikkä. Mä keskeytän nyt videon vähäksi aikaa. Mä saan tätä ikinä. Joo, ei jäänyt jälkeen. Lähetän tossa. Ja kun meidän koirat on ollut täällä, niin tämä nyt täältä löytyy. Mut mä en tiedä missä on. Sitten varissa jo pienosta. Tätä oikeesti aina oli varmaan kohta. Mut nyt mä katson karttaa ja etsin. Ahaa. Minne se on laittanut? Kun se kiinni tonne puuhun. Joo, mä en löyvä. Oi, no mä rakennan sulle kohta. Älä muutakaan. Ne taisi olla sitten siinä. Joo. Mun pitää varmaan haravoittaa pihaa. Ne taisi olla siinä. Heippa. Joo. Mä vielä tarkistan. Aino tosissas. Ihan oikeesti. Mä sanoin, että se... Nytkin se on kuitenkin löytyy. Se on hyvä. Mut... Se on taas ollut siinä. Tais olla siinä.